Uusi aamu ja uudet kujeet. Oltiin eilen vähän kahtoo siinä näitten hiekkakiihytysautojen ne vaan niinku kokeili 60 jalkaisia ja kaikki ok viikonlopun kisaa varten. Ja tyypillisesti täällä on sellaista, että meille sanottiin, että 5 aikaa tuutta sinne verstaalle ja katsotaan asiat valmiiksi ja 7 aikaa lähetään, niin mihin aikaan Juhis me oltiin menossa testiradalle? Olisiko se ollut 11, 12? Kyllä se oli vähän 11 jälkeen. Joo. Olisiko se ollut jotain puoli 12 maissa? Joo, se on. Tää aika on täällä vähän suhteellinen käsite niin kuin monessa jutussa, että mut se on sellaista maassa maan tavalla. Mm-hmm. Mikä fiilis? Väsyttää. Nukuttu pitkä yö. No siis se ekana iltana meni 2. Eilen oli vähän vaille 3. Taisi olla. Meni päätyynyt. Tää näette niinku siis päivän järjestys on niinku erittäin hassu. Huomenna normaali. Joo. Sitten menee vielä aamulla töihin tai aamulla. Niin. Se on hyvä kun kysyy näiltä paikallisilta, että monelta teillä alkaa työt. Niin aamulla, sit kun sä rupeat kysyä tarkentavia kysymyksiä, niin sitten kun herään. Että se on kyllä niinku. Mutta ei mitään, sehän mikä missäkin paikassa toimii ja riittää, niin sillähän se on hyvä mennä. Ei se mitään Mut raakoja vehkeitä on jo niinku noi hiekkakiihytysautot niinku vaan noin niinku livenä, kun sä seisot siinä ihan lähtöpaikan vieressä ja siitä vetää läpät vaakaan, niin on. Joo. Se. Ja tosiaan se mitä ne eilen käynnisteli ekaa kertaa siinä sitä, mikä se nyt oli, Beike, hiekanvärinen auto. Ja oliko se 2800, ne oli ajanut siitä sillä aikaisemmalla motilla, kun oli noi Dynokisat ollut. Niin. Joo, ja siinä oli se karretin suuri, onko se nyt 5.5 kuulalaakeri ja enemmänkin kuulemma voimaa otettas, mutta kun 4 paarin kohdalla rupeaa olemaan pakopaine liian suuri, vaikka on suurin mahdollinen pakokuori, niin on se aikamoista touhua. Niin, ja se oli vakio lohkolla ja vakio kannella. Ei ollut. Oli. Stock block, stock head. Se on sellaista. Mutta me lähdetään nyt ajeleen todennäköisesti väärin lausuttuna Ras Al Khaimaa. Ja haetaan aamupalakahvit jostain Huoltsikalta välillä, kun toi syömisaikataulukin on täällä maassa tommonen pikkusen erikoinen, että 2 aikaa yöllä vetää niin itsensä turvoksiin, ettei tee aamulla kyllä aamupalaa mieli. Mutta ei mitään, lähdetään ajeleen sinne ja yritetään saada jotakin videoa matkalta sinne, on nimittäin todella hieno paikka. Sulla oli yksi tehtävä, semmonen mitä mä oon oikein niinku harkinnut ja miettinyt. Missä se näkyy se? Köysirata. Niin pilvistä, ettei näe. Mä niin haluaisin sut tuohon vaijerirataan
vajeriliukuu vai mikä toi oli, niin mennäänkö kolkutteleen sinne, jos se sattus myymään paikan ja saatais sut sinne kameroiden kanssa. Ja mä voin sitten tulla tuonne odottaa vastaan. On huikea paikka. Joo, tuossa noita näkyy noita palloja tossa ilmassa tuolla vaijerissa ja tuolta päältä se tuolla päällä on toi lähtöpaikka. Tuossa äsken oli se vastaanottopaikka. On mielettömät näkymät ja jutut ja niin poispäin. Hieno mesta. Red Rock Barbecue. Siellä me voitais käydä syömässä pois mennessä. Joo, aletaan lähestyä huippua koko ajan. Ja harmi kun on vähän sumusta ja pilvistä, mutta siltikin näkymät on kyllä todella hieno. Kato, tuolla se menee se vaijeri, tonne ylös. Tuolla noin. Kyllä mä niin näkisin Juhiksen menevän 170 tuossa vaijerissa. Mä voin maksaa ekstraa, jos ne ottaa varaamatta. Katsotaan miten käy. No niin, tultiin siihen asti, mihin ilman suurempia lupia pääsee. Tossa on tommonen portti, missä mun mielestä pitää olla se varattuna se vaijeriliuulle ja muille, niin sit pääsee tonne. Varmaan lipulla vaan pääsee tonne ylös. Niin. Teikö on hieno auto? Samarit toimii. Joo, tommonen pitäisi olla kaikille. Ei vieläkään noussut lämmöt siitä alaviivalta ylöspäin, että siellä on vähän. Kesälle vähän kovempiin olosuhteisiin. Tulookohan meillä pian vaijeriliuusta joku tuo. Mut joo, tuolta tultiin. Sieltä kiertelöä, tuolla näkyy. Aika hieno paikka ja hieno tie. Sen verran kumminkin oot tärkeä videontekijä, että mä en oo ihan varma, että päästäisinkö mä sua kumminkaan tuohon vaijeriliukuun. Ehkä ihan. Miten sit kun sä asut tommoseen korppiin tai tommoseen mikä tuolla menee? Ja suukin ettei jää höyhenet suupieliin törröttäin. Joo. Joo, tuolla on joku kelekkaratakin ylhäältä lähtö ja laskee tohon. Mut on hieno paikka. Tuolla on meidän Keijon kavereita tuolla. Toski, niin. Mikä sulla on kipeää? Niin sulla, mutta tuolla kilillä. Mitenkä tommoista kiliä kutsutaan? Jos kissaa kissitetään ja... Bää. Ei oikein toimi. Pitäisikö se niinku arabian kielellä päättää? Jatketaan. Juhis varmaan ottaa vähän jotain kuvia. Meidän user. Joo, vuorilta päästiin takaisin Aimaniin ja meillä oli hotellivaihto eessä, kun toi Radissoni on se, missä mä oon aina ollut siellä ja se oli täyteen puukattu silloin mennessä, niin oltiin toisessa hotellissa ensin pari yötä. Ja jopa erilliset sängytkin. Mä oon petty. Joo. Kato, allas on siinä.
Huominen päivä ollaan siinä. Sitten mennään kattoo Supraa. Nyt lähdetään joo. Oottelimme Supran valmistumista sieltä pajalta, missä ne kasas koneen ja laittoi sen paikalleen. Ja siellä oli vielä jotain kuulerin tyhjennystä, kun siellä oli turbot vuotanut ja niin poispäin. Niin siinä vastapäätä oli Ignite-niminen tämmönen kahvi-tee-kuppila, mikä oli Porsche-henkisesti sisustettu ja paljon kaikkea Porscheen liittyvää materiaalia ja nähtävää ja tauluja ja koristeita ja kaikkea mahdollista. Oli tosi hieno ja tyylikäs paikka ja kuinka ollakaan naapurissa oli sitten Porscheihin erikoistunut paja siinä, niin käytiin siinä vielä vähän katselemaan. Me ihmeteltiin, kun tällä Suprallahan on ajettu 3 vuotta aikaisemmin ilman käytännössä kirpun kipua ja murheita. Ja nyt viimeisellä ajokerralla, missä mä en ollut paikalla, niin oliko se 4- vai 5-sylinterin mäntä oli sulanut tosi pahoin. Ja tiedonkeruuta perattiin ja löydettiin, että bensan paine on piikannut todella nopeaa alas. Ja kun siinä on mekaaninen bensapumppu ja oletin tietysti, että paja joka koneen kasassa laittoi paikalle, että ne on sen niin kahtonut läpi ja muuta, mutta kuinka ollakaan, niin sitten alkoi oireilemaan ja käymään huonosti ja huomattiin bensan paineessa vikaa. Se mekaaninen pumppu, tietysti se ei varmaan tee hyvää noilla alkoholipitoisilla aineilla, kun ne jätetään seisomaan välillä niin kuin koko sitten, niin kuin tässä tapauksessa, kun heillä on talvella sesonki, niin, tai talvella on kilpakausi ja kesä on sitten niin kuin aikaa, jolloin autoilla ei ajeta ja se oli etanolla seisonut, niin olisiko pumpun pesä tai roottorit ottanut itteensä ja sitä kautta sitten se pumppu jumittu ja särki sen karan, mistä se veto menee sille pumppuun. Siinä välissä sitten kun paikalliset sepät rupes korjaamaan sitä pumppuongelmaa, niin me lähdettiin käymään siellä Motorsport-puisto tai joku vastaava, missä ne kokeili noita hiekkakiihytysautoja, niin lähdettiin siellä käymään vähän kahtelemaan sitten, kun ei siinä muutakaan ollut. Ja Salimin piti mennä katsomaan vähän tiedonkeruuta niistä ja muuta, niin mentiin sitten siellä käymään.
Professionals use Finjector and so should you. Go check out finjector.com. No, me palattiin sieltä testeistä ja pojat oli saanut uuden pumpun kiinni ja uuden telineen ja ne ei ollut huomannut sitä tarkistaa sitä pakonokkapyörän pulttia, 6-kolo-pulttia ja tässä pumpussa on semmonen 6-kolo-avaimen tyylinen akseli, mikä menee sen pultin reikään ja nyt kun se vanha pumppu leikkasi kiinni, niin se oli aukassut sitä ja löyhyttänyt sen pakonokkapyörän pultiin ja uusi pumppu ja uusi teline ja runko kiinni ja se lähti ajosta aukenemaan, niin se väänti ihan mutkalle sen uuden telineen ja sen uuden pumpuakselin ja taas ruvettiin tekemään sitten remonttia. Sitten vihdoin ja viimein, kun oli se toinen pumppu kiinni ja oltiin oijottu ja sepitty se telineet ja muut semmoiseen kuntoon, että ohdettiin panna käyntiin, niin sieltä kuului mekaaninen sivuääni ja siinä käytettiin venttiilikoppia pois ja kaikkea muuta. Ja mäkin kuuntelin rauhalla sieltä kannerungosta ja siitä bensapumpun telineestä, että mistä se kuuluu. Ja aika me ihmeteltiin, oltiin luovuttaa, niin mä hoksasin, että vaikka se pakonokkapyörän pultti on kiinni, niin siinä oli jotenkin vääränlainen se veto-osa sille bensapumpulle ja se ei puristanut sitä nokkapyörää ollenkaan, vaan se jäi irti se nokkapyörä pelkän sen kohdistustapin varaan sinne ja sitten korjattiin sitä. Can't do anything about it and it is. So Flatmans cannot cause this explosion. No, kun kaikki saatiin nämä typeryydet selvitettyä ja päästiin pyörittämään ja veettiin ihan 4-5-6 tonnia aloitusvetoja ja tarkisteltiin, että onko ennakot samat mitä on aina ennen ollut ja seokset pysyykö ne samassa ja niin poispäin. Kun pumppu vaihtuu uusi isompi mekaaninen bensapumppu, niin painekin muuttuu vähän. No kaikki oli ok ja ensimmäisiä vetoja, niin silloin triggerivika, mitä ei ole ikään ennen ollut. No nyt epäilys heräsi mulla siitä, että joko siellä on
öljypumpun kautta, triggeröinnin kautta, damperin akselilla vialla, koska se vaikuttaa jiitsatassa suoraan siihen triggeröintiin. Sitten vaan muutama veto siinä kokeiltiin ja muutettiin triggeriasetuksia ja saatiin se vika pois sieltä, mitä ei aikaisemmin ole ollut. Saatiinkohan 3 vai 4 täyskaasuvetoa ja öljynpaine romahti ja yskäs alumiinikiertokangen lohkonkylästä pihalle. Siinä vaiheessa fiilis ja tunnelma oli semmonen, että kello oli aamu 5 ja tapeltu kaikkia typeriä lastentautia ja aivan joutavaa, niin ei muuta kuin vehkeet kiinni ja nukkumaan, ja olihan se kellokin jo 5 aamuyöllä. Oli raskas päivä ja tunnelmat oli siinä kohdalla kyllä melko valmiit. Se pitää olla toiselta puolelta pitkällä tuo kangenpuolisko, että katsotaan saadaanko sieltä video.